Joo. Nykyään tuntuu, että aika moni asia on peruttu. Tässä on muutama niistä. Okei. Okay. Let's go. Tai siis let's know. Oppitunnit peruttu. MotoGP peruttu. Lätkäkisat peruttu. Futiskisat ei vittu. Amazing Race peruttu. Tuo 50 disco peruttu. Pörssit suljettu. Uhkakuvia maalailtu. Bondin ensperi peruttu. Alpihidon maailmankaan pikinen osakiltavat peruttu. Lentoja peruttu. Mistään muusta ei oo puhuttu. Italian loma pilalla. Kanaria pilalla. Iho kanan lihalla. Pelkkää yskää tilalla. Kättely pilalla. Nuoleminen pilalla. Yläfemma pilalla. Fistpampeja tilalla. Koskettelu peruttu. Käsidesiä tilattu. Nenänkaivu peruttu. Putinin lähtö peruttu. Pikakertsi peruttu.